Tänään mä näytän, miten tästä tulee tän näköinen. Asiakkaalla oli vihreä kivi, joka oli ollut suussa pidempään ja se halusi tuoda sen tähän päivään takaisin. Eli lähdettiin luomaan riipusta sen ympärille. Eka tehdään totta kai erinäköisiä skissejä, malleja, piirretään käsin, mistä asiakas päättää, että mikä osuu eniten silmään. Sen jälkeen me lähdetään viemään ne 3D-maailmaa, jonka jälkeen printataan muutamia erilaisia malleja. Sitten päästään kokeilemaan kiven kanssa, miltä se näyttää ja asiakas näkee, että onko se hyvä, että tykkääkö se ja lähdetäänkö tähän suuntaan. Tähän sitten asiakas päätyi ja sen jälkeen se lähdetäänkin piirtämään täydelliseksi valmiiksi, jonka jälkeen se lähdetään valuun ja sitä päästään tekemään. Tässä päästäänkin siistimään valua. Tässä tulee runko kelta- ja valkokullasta 18 karaattia. Ja asiakkaalla oli yksi timantti vanhasta korusta, minkä haluttiin, niin tässä se istutetaan paikoilleen. Sitten lähdetään laittaa vielä vihreä kivi tonteelle, niin alkaa koru näyttää oikealta. Tällainen projekti menee se jossain 2-3 tonnissa ja jos kiinnostaa, niin rohkeasti vaan koodi tarkkanen.fi.